No niin, tässä olisi laituri, johon tulee. Tää pylä tulisi tähän. Sitten on 4 poijua muille veneille. Ja sitten sen lisäksi tuohon mahtuisi varmaan vielä kylkikiinnitykseen useampi. Sitten löytyy ton näköiset sähkösysteemit löytyy. Sitten kun mennään tästä eteenpäin, pitkin laituria, niin täällähän on sitten meille kaikenlaista hyvää asiaa. Ensinnäkin kompurat. Kompuroista toinen voisi tulla tuohon. Tehdään siis tasanne ja sitten toinen pistetään tänne kämppään sisään tai sitten pannaan molemmat tänne kämppään sisään. Kompressorikoppi. Tässä on näitä tämmösiä peltihalleja. Esimerkiksi tänne niin saadaan oikein oivallinen kuivaustila, kun vähän viritellään. Sitten telttoja. Esimerkiksi tohon noin. Hyvää paikkaa. Tänne koko alueelle. Kaikista eksoottisin teltan paikka näkyisi tuolla. Siellä on konekiväribunkkeri. Sen kun kitkee, niin siinä saisi oikein kiva teltanmesta. Ja sitten tähän ja tänne näin. Koko tää alue on sellaista, että tää vaan vähän viikatetta heilumaan, niin siihen vaan kangasmoja pystyy ja hyvä on. Me ollaankin tässä vierassatama-alueella. Tossa näkyy puuseet. Tuohon tulee vierasveneitä ja sitten se meidän äsken laituri, mitä kuvattiin, näkyy tuolla. Tän näköistä hommaa. Sitten täällä on meillä ystävällistä henkilökuntaa, joka sitten aikanaan tulee tarjoilemaan meille kaikenlaista hyvää ja täältähän sitä sitten löytyy. Sitten kun tämä vanha Intin saari, tämä on aika iso saari, niin tähän kannattaa tutustua polkupyörillä. Ja tommosia on täällä vuokralla. Ja voi olla sitten tuonne saari toiseen päähän. Siellä on rannikkotykkejä ja bunkkereita ja bunkkereiden tunneleita. Kaikki näköistä katsottavaa. Voi tutustua saareen. Nähtävää on. Nää on sitten vanhoja kapiaisten kämppiä. Jos osaa omistuskämppiä. Mutta osaa vuokrata, että löytyy ainakin jonkun asteen populationille, niin pääsee ihan katoalle koisarmaan. No sit täällä on tällainen baari, josta ei nyt kunnolla näe, mutta siellä on baariakkarat ja pöydät ja tiskit, siellä voitaisiin pitää kuin hipat. Se on niin kuin tilausravintolan toimii, mutta ei nyt ole vielä sille ihan vakavissa tulilla. Siellä voisi pitää iltapirsä. Se on sitten yksi tämmöinen vuokrattava rivitalokämppä, mitä sitten näkee tästä ikkunasta kuin kurkkaa. Mutta eiköhän tuolla ihminen pystyisi aikansa viettämään. No sit täällä on sit sähkösauna ja suihkut. Tämmönen. Ja kaakelipytty on siellä. Jos haluaa pissiä ja kakata kaakelilla. Ja sitten täällä on tämän kokoinen sähkösauna. Näin, nyt ollaan sieltä lastauslaiturit, missä veneet on ehkä 300 metrin päässä. Niin sit täällä oli vielä pannuhuone, että sinne vieläkin saisi kamaa kuivua aika kivasti, jos haluaisi. Täällä on puulämmitteinen rantasauna, oikein viehättävä, todella hyvät löydyt, jonne tulee makea kylmä vesi. Ja sitten täällä on kokoinen paikka. Ja sitten tuossa pesutupa, sitten tässä on kiva terassi, tässä sitä on mukava pyyhe päällä
chittailla ja ottaa vaikka vähän keskiolutta. Ja tuolla on vessakin, vähän ällöttävä, mutta siitäkin saadaan ihan hyvä, kun vähän laitellaan. Ja uimaa pääsee tästä kivasti hiekkarannalta, ettei tarvitse tässä voi lapsetkin siitä sitten jimmailla mennä, niin tässä on hyvä meininki. Ja niin kuin näkyy, niin ollaan edelleen, tuolla näkyy, missä on valkoinen vene, näkyy se laituri, mitä aluksi tässä videossa kuvattiin, ettei olla kaukana. Aika kompakti alueella. Ja sitten sokerina pohjalla, missä sitä pidetään, sitä leirinuotiota. Sitä pidetään sitten tää erittäin pitkälti pidetään niinku sitten tässä näin. Tässä on meidän leirinuotiopaikka. Eikä ihan huono olekaan. Näin. Tämmönen paikka tämä kirkonmaa olisi meille. Ei muuta kuin 2018 urheilusukeltajat ry kesäleiri tänne näin kirkonmaalle.